Homma toimii. Let's go. Ajattelin mennä vähän laajempaan aiheeseen. Vapautta, oikeutta elää sitä elämää, mitä jokainen itselleen haluaa ja toivoo. Toki Itä-Euroopassa vähän eri tilanne, mikä, ja myöskin tuolla etelämpänä. Ei, se on tärkeä pitää ja pystyä kykenemään päättämään omista asioista. Et Eurooppa on mulle kyllä niin kuin alue, jossa voi itse olla ainakin saanut toteuttaa unelmiaan ja mahtava paikka niin kaiken kaikkiaan matkustaa ja nähdä eri juttuja ja oppia asioita. Jalkapallo ei ole vaan urheilua, se on monesti koettu ja jos jossain, niin on jopa tulitaukoja ja sun muita varmaan historiassa tehty jalkapalloottelun takia, niin jos jollain on jollain lajilla ja urheilulla on iso merkitys maailmankin järjestyksen politiikan kanssa, niin se on jalkapallo, et voi. Olisin halunnut enemmän kuin ikinä skipata oman loman ja pelata toisessa kotimaassani, tai oikeastaan siinä kotimaassa, missä tulee 11 kuukautta vuodessa asuttua, niin jatkaa vielä kesähommia, mutta asia ei ollut niin tarkoitettu. Mä oon aina semmoinen tyyppi, joka ottaa kaiken irti siitä nykyhetkestä, missä ollaan, niin nyt tullaan ottaa kaikki irti lomasta ja tullaan nauttimaan melkein yhtä paljon EM-kisoista kotisohvalla kuin itse paikan päällä. No, siis Tšekin otteen mä tuun seuraamaan. Meillä on 3 joukkuekaveria siellä. Saksa mä nostaisin siihen. Kestääkö ne kotikisojen paineet? No, niillä on heti Skotlanti vasta eka peli. Ja Ranska on voittanut mestaruutensa, mutta se jengi on niinku hakevertaistaan, että Ranska kolmantena siihen. Florian Wirtz, Robert Andrich ja Granit Xhaka.